Hei ja tervetuloa taas seuraamaan Silent Uhrautuu. Joo, no niin, viime jaksossa joimme tällaista kuin Melon Milk Drink. Ja se maistui yllättävän meloniselta. No niin, jatketaan taas samaa rataa ja kuten lupasin tuossa edellisessä jaksossa, että otetaan suuruusjärjestyksessä, joten seuraavaksi on sitten pokka! Aloe Vera. Joo. Mä en olis muuten niinku... Muuten olis ollut tämmönen meh, mut sit kun luki tässä, että Aloe Vera juice drink with pulp bits. Et tässä on näköjään sit jotain... random Aloe Vera kikkareita. Kelluu tos pinnalla, et on pakko sit niinku, et wow. Poiskuttelen putelia. Joo. Tosiaankin. Animekonista taas ostettu. Mitäs tässä on? Viinirypäleen makuinen aloe vera juoma. Ainekset. Vesi, aloe vera mehu, sokeri, aloe vera pala. Siis onko siinä vaan yksi sellainen random, sellainen iso sellainen aloe vera kasvi pala lilluva tai sisällä. Rypälemehu, aromi, happam säätöaine, sitruunahappo. Hapettumisen estoaine. Elikkä siinä ei sitten tapahdu hapettumispelkistymisreaktioita, jotka ovat lukeneet kemiaan neloskurssin tietoa, että mitä se tarkoittaa. Ja pakkauksessa. Parasta ennen pakkauksessa. Okei, se lukee. Mä ajattelin, että tää on niinku parasta ennen tässä pakkauksessa. Joo, elikkä, mä pahoittelen, mulla ei ole mitään niinku tarinoita taas kerrottavana tästä, mut... Joo, kokeillaanpas. Korkataanpas tämä paska. Ai hitto, tää on niin perkeleen kuuma, että hitsi. Siis mä oon varmaan laihtunut tässä niinku... Tässä niinku yhdessä pari päivää aikaa, varmaan niinku 5 kiloa, kun mä oon hikoillut niinku läskiin. Ei läski voi hikoilla. Huomikin mä oon hikoillut tässä niin paljon, että huhhuh. Tää haisee hiusgeelille. No, pitää odottaa ihmalla, että tuleeks täällä niitä on kokkari. Noi. Taas kun... Niin, että tää on... Siis tosiaankin, jotka tiedät, tää on tämmönen uusi... Tää on... Silent uhrautuu tällainen koelassi, siis sellainen, että tekin näette, koska mä rupesin vaan miettimään tässä, että koska toi punainen toi Silent uhrautuu mukin, niin te ette näe, että minkä väristä se on. Niin tää on niinku tänne... Ja jos jotkut teistä rupee sit saatteet, että miksi et sä juo siitä niinku läpinäkyvästä mukista, koska ei, se ei ole Silent uhrautuu mukin. Siinä ei lue Silent uhrautuu. Ei vetele. No. Kyllä tää on aika normaalin näköistä niinku. Tää on vähän tämmöstä niinku, mitä tää nyt sanois? No, vettä. Ei hyvin. Tää on kauheisessa osalta... Tiedättekö te sellaset, kun osasin leikkilima-juttuja, kun mä ainakin pienen joskus leikin sellasella, kun tyyli kun... Tiedättekö te sellasin, että myydään sellasii läpinäkyviä lima-juttuja ja sit niitä voi niinku pyöritellä ja katsotaan, niin taisee siltä. No niin, nyt kun tässä on tää suodatinvaihe, niin sit menee tänne. Ei näytä kyllä mitään suurempia paloja lillu, vaan jonkun sellasen pikkusen mä näin siellä, mut... No. Voi muuta.
ja tätä nestemäinen limakurkku. Skål! Mä en tiedä mitä mä oon... Siis... Mä en tiedä mitä mieltä mä olisin tästä. Siis... Tää on hyvää, mutta mä haluan juoda tätä. Siis... Tää on hankala selittää. Siis... Se maistuu hyvä, koska se maistuu niinku viinirypäleiltä. Mut siinä on jokin vastenmielinen sivumaku. Mä en osaa selittää. Se on sanoin kuvailematonta. Pystyis mä taas keksiä joku mahtava kietoilmaisu niinku. Se maistuu hammaslääkäriltä. Mut siis... Mitä mä selittäisin tätä? En mä osaa selittää tätä. Siis herra jumala. Tää on niinku liian hedelmäisen makea niinku mun makuu. Ja sit se on niinku häiritsevää, kun se on tollaista niinku... Kyllä siinä on jotain, että jos toi olisi vähän paksumpaa, niin sit se vois mennä. Mutta toi vaan jotenkin niinku siis se maku ja rakenne ei täsmää. Jos siinä on mitään järkeä. Siis se sama, että jos sulla olisi jotain... Niinku... Vaikka niinku jotain... lakritsia vaikka. Niin se on ihan erilaista, että jos sä vedät sen... Vedät sen niinku sellaisen pötkönä tai et vedäksä sit sen niinku ihan nesteenä. Niinku se on, että toi maistuu niinku... Ihan viinirypäleeltä. Mut ku se tuntuu väärältä vetää sen tollasen niinku ihan kirkkaan nesteen. Siis tää... Joo, kukaan testi toi, mitä mä tarkoitan, mut silti siis... Jokin tossa on väärää. Senpä takia... Ja sit tulee, et se ei maistu salamilta. Et... 2/5. Menee kyllä, mut... Ei oo sitä salamimakua siinä. Niin. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.